riippuu kuinka hikipinko konservatiivista itse kukin on, jos raamattu vyöhykkeeltä on, niin siinä saattaa olla ne käsitykset siitä, että mikä on seksuaalista. Että jos mennään tarpeeksi kireeksi, niin onko meikkaaminen seksuaalista? Ja sitten jos mennään toiseen päähän, niin mikään ei oikeastaan seksuaalista. Niin kuin handjobikin on vaan niin kuin osa jotain tämmöistä stressilievitystä, jonka voi antaa parhaalle ystävälleen tai työkaverille. Joo, varmaan ei kiitos. Joo, niin. Varmaan tätä, joo, hyvä kun sanoit tämän.